Ei me nyt ole. Oho. Mitä se pikkumakkari vielä teki? Se tulee hakeesta varmaan tekniikkaa. Mut siis se otti sen päästä. Kyllä on tekniikka. Varustelu kohdillaan. Quattro. S-line. 7. Aika näppäinen. Tehi löytyy. Sitten mennään kattoo Taunuksen penkisältä. Tästä painetaan tää nappula kuule. Sitten voit tehdä niinku toinen käsi on tukena. Sitten aina pitää kyllä vähän ottaa tukea kun vaikka just noin. Sitten tää on hyvä kuule ajella käsilihakset toinen niinku runkkulihaksen lisäksi vahvistaa aina tätä. Kuinka kauan boy pysyy siinä? Ei täällä kauhean kauan, eli pari minuuttia voi jäädä kerran. Tai sit aina voi niinku laskettaa tai uudestaan. Niin näinkin voi ajaa, mut sit näkyy kun se on Näin jo. aika huono. Mut jossain tapauksessa on se maitokori tässä, et sitä laadiaksi. Mut siinä ei sitä säätöä, mut siinä näkee vähän paremmin. Itse asiassa ostettiin just brand new tehtaalta maitokori. Niin. 3 hunttia maksoo. Taunuksen oma Special Fordi sininen. Se on Mattokuukat tuli mukaan, jos pitää vähän säätää niin. tota. Siinä on kuule. Joo. Ja siinä on se on ihan toi lightweight, ettei se on niinku siinä on verkkoa tossa Kevennetty. Ostettiin tuolla uudet pinkit, niin nää vanhat tehtaan paskat saa mennä rostiin. Vanhat lähti. Joo, ne lähtee roskiin. Vanhat pistetään. No niin, mitäs täällä touhutaan? Kerrohan meille. Täällä laitettiin koneen määritykset tonne. Ne mahdollisuudet. Mihis ne on? Täältä se hiira. Ei kun ei ollut johtoja. Kato johtolappu tänne. Oli johto, mut kun ei oo päistä. Ei oo päätä vai? Mitäs täällä on? Väistäks Läärä vähän? Oho, en huomannutkaan ollenkaan sua. Kun sä olit niin näkymätön boy. Ei oli maastoutunut. Jep. Tähän sit tulee kaiken näköistä hilavilkutinta. Joo, siinä on kierroslukimittari niin kuin näkyy. Oil pressure. Se on englantia, tarkoittaa kierroslukimittari. Priimaa pakkaa tulee. Jep. Ite on tämmönen moukari. Juu, toi on ihan alansa paras. Onko tähän johonkin kokoonpano-ohjeet, että miten tää pistää? Varmasti. Mutta ohjeitahan ei lueta. Tässä on parikymmentä sivua. No. Täällä on tän kokoisia. Siinä semmosia on. Sopiiko tää? No niin helvetti. Mutta ei ne mene siltikään sinne. Nyt voi poraa hyvä isompa. Näin tänään. Tää on tätä Motonet laatua. Älkää ostako. 3/2. Ei maistu. Ja tarvitsee niitä kotkasioin tehdä nyt. No niin. Kato, mä miettisin nyt sitä, että jos... Spray. Jos tää tulee nyt katkaisijoita, ne pistetään kaikki samanlaisia katkaisijoita. Hyvä paitsi, mutta, että vittu. Itse on sen tunnää. Juman kautta, nyt on kaapeli. Oh. Eli miten tää tehdään? Otetaan kaapeli kätteen Nää jo. ja pujotetaan. Se on niin kuule. Eli lykätään. Niin, se on aina sama. Lykätään niin sanotusti reiästä sisään. Sitten otetaan tosta kiinni. Ja Anssi vedä! Toi tosielämä simulaatio. Pienellä kaapelilla et tökkii vittu väliä reikä, eikä ollut silti. No niin, noin se. Mitä ne tekee? Sit sitä mittari tänne. Yeah. Katsotaan meneekö toiset piirit vittu paskaa. Tiedättekös pojat, miten Ford Taunukseen saa tehiä? No. Otetaan vanhat viiset polkimesuojat pois. Ja pistetään tommoset tosi huonot ja kiiltävät polkimesuojat kiinni. Näkee itse. Kato kun ne peilaa. Nuo kun pistää tonne, niin tulee tehiä. Ei pistetä ihan tosta, kun oli käsijarru perseessä. Tuttu dilemma, kun on käsijarru perseessä. No. Kato! Sieltä tuli 3 heppaa saman tien. 13, anteeksi. Sitten pistetään tämmönen Japanin tyylinen dilido tähän. Juu, Mieluiten vielä neonvärinen. tytöt tykkää. Tohon voi sitten tyttöä istuttaa, Näin on. jos ei oo mihin on Mahtuu, istua. mahtuu eteen 3. Penkeille 2 ja tuohon keskelle 1. Ja sitten, tiedättekö mistä tulee weight reduction? Se on hyvä. Weight reduction tulee näistä ruostenleikistä, mitkä on mennyt puhki. Joo, näistä tulee tehiä.
Meillä on S jo. Tehi tulee myös, Se ei tuu kuntoon. kun ottaa ratin pois. Tästä tulee weight reduction, mut nää pitää jättää. Näistä tulee tehi. Downforce. Ei tuu, kun ne tulee vittu katkaisia. Nyt meillä on S jo. Noni, Meillä on miinus. miinus ja S. Katsotaan mikä ammattityö. Sitten, mistä muusta tulee tehiä? Vapaavirtaussuorti. Tästä tulee tehiä. 30 Tästäkin tullaan heppaa. tehiin. Kato, siellä on. Se on aika nätti. Se on kyllä. Sitten siihen kun pistää vielä vähän teippiä päälle, niin tulee taas lisää tehiä. Mä annan sulle yhden vihjeen, se ei oo vapaavirtaussuorti. Mikä se oli? Eikä se ole vapaavirtaussuorti? Ei oo vapaavirtaussuorti. Se on feikki. Mutta tämä punainen, siitä tulee tehiä. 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 Näetkö ton teho juttu? Tehiä. Toi tehi juttu tuon. Ja näistä tulee tehiä. Tehilautanen. Tehilautanen. Juu, me kuvattiin sitä. Tästä tulee weight reduction, kun ottaa penkin pois. Ja ratti pois, sekin on. Ja ratti pois. Se on weight reduction. Jos mennään, niin mennään suoraan. Jos ei mennä suoraan, niin ihan turha kilpailla. Päävertähän katkaisee. Jos vedetään se siihen, sit meillä on päävertä katkaisee, niin päävertä katkaisee. Saanko sä puhut terveellä? Jos me vedetään se siihen ja sit Siis siitä. jos me nyt vedetään toi plussajohto suoraan akulle ilman välikatkaisijaa, Kyllä, niin niinpä tehdään. vittu, niin sit kun meillä on päävirtakatkaisija myös, niin sit se... Täällä nämä tyhmät asentajaklopit yrittää ratkaista, että mistä tulee eniten tehiä. Patenttirauta. Tää on kato lightweight. Reikii täynnä. Look at this. Tästä tulee tehiä. This is very good. Meillä olisi ollut alumiiniset kiinnikkeet, mutta patenttiraudalla kun vedettiin, niin tuli weight reduction. Yes. Yksi seinäkellon kokoinen vauhtimittari. Because race car.